Tervetuloa tänne Bändiliigan 2006 finaali infotilaisuuteen. Tiedotusvälineiden edustajat ja seurojen edustajia, tervetuloa. Bändiliigan finaali pelataan lauantaina 12.3. kello 13.45 alkaen täällä Oulukylän Tekojen rannalla. Pelataan vain yksi finaali, jonka voittaja on 106 Suomen mestari. Vastakkain on runkosarjan voittanut Botnia ja toiseksi sijoittunut Akilesia. Meillä on paikalla tänään Botnian valmentaja Esa Määttä, Akileksen valmentaja Tomi Grön, Akileksen puolustaja Petteri Lampinen, Botnian keskikenttäpelaaja Tuomas Määttä. Tämä on sillä kahdessa vaiheessa, että mä ensiksi haastattelen valmentajia ja sitten pelaajia. Ja voitte kysyä aina, kun tulee kysymys mieleen, millä hetkellä tahansa. Tapahtuman jälkeen on tietenkin helppo sitten haastatella yksilöllisesti kaikkia, ketä haluaa. Esa Määttä, viime vuonna Botnia oli neljäs. Tänä vuonna oli tavoitteena mitalipelit. Nyt ollaan finaalissa, että vieläkö on nälkää? On meillä tietysti nälkää, eikä se sitten sanota, että nyt tässä on paljon helpompaa, kun ollaan finaalin päästy. Että se on aina tie tänne on paljon haastavampi. Vaatii niin kuin monenlaista onnistumista, vaatii kuulia ja kaikkia muuta. Ja nyt kun ollaan täällä, niin mä puolin sanoin, että ei tässä enää tarvitse mitään hermoilla. Tämä on tosi kiva, että tämä on vain yksi peli ja me saatiin viikon tauko tähän. Ja se on nyt yhtä juhlaa meidän joukkueelle, kun saa viikon levätä. Tämä on mun mielestä semmoista aikaa, mistä mä nyt noin poillekin, että pitää yrittää nauttia. Tietysti meidän poille tämä on vähän uutta. Että meillä on pari pelaajaa niin sanotusti ollut, tai Liikasen Mika nyt on pelannut ihan oikeastikin finaalissa. Ja Ville Matias Lamme on ollut vaihtopenkillä, mutta ei meidän hirveästi finaalikokemusta muuten ole tässä joukkueessa. Tomi, viimeksi olit finaalissa täällä 98. Akilles oli viime vuonna viides, ja oli tavoitteena pudotuspeli, mutta ollaan nyt jo roivasti siitä eteenpäin. Vieläkö teillä on nälkää? Kyllä meillä on nälkää ihan täysillä siinä joukkueessa, että ei meilläkään ole tosiaan finaalikokemusta kovin monella pelaajalla siellä. Ja toisaalta niin kun näen, että tämä joukkue tai sen runko on ollut kuitenkin nyt vuosikausia jo yhdessä kokeneemmat pelaajat saavuttamassa oikeastaan yhtään mitään. Joten kyllä siellä ihan varmasti on nälkää kaikki. Mutta sitten semmoinen nopea kierros valmentajilta, mitkä on piiriset joukkueella tällä hetkellä ja onko kaikki peli kuntoisia tällä hetkellä? No meillä on sillä tavalla, että Tomi Pallasalo on nyt ollut poissa siitä ensimmäisestä narukeräpelistä asti ja hän on pois kokoonpanosta valitettavasti mutta kyllä meillä muuten kaikki pelaajat on terveenä ja kaikki on käytettävissä. Mitäs Akilles? No meillä on kans aika lailla samanlainen tilanne, että Parkkosen Tuomo on ollut sieltä MM-kisatauolta asti sivussa ja on siis sivussa. Muuten on kaikki tällä hetkellä niin pelikuntoisia. Millaista peliä valmentajat odottaa tulevaisuudessa? No kyllä mä odotan niin tosi hyvää peliä. Musta on niin älyttömän hauska lähteä pelaamaan Akillesta vastaan tähän finaaliin, koska tässä on nämä välieräsarjat ja puolivälieräsarjat, niin meillä on niin paljon joukkueita, jotka pyrkii paljon rikkomaan peliä ja saamaan sen pelin hyvin rikkonaiseksi. Peli valitettavasti ei muodostu hirveän korkean tasoksi silloin, mutta jotenkin minulla tänään on sellainen fiilinki, että kun pelataan Akilesta vastaan finaalissa, niin mä luulen, että siinä on kaksi joukkuetta, jotka molemmat haluaa pelata niin omilla vahvuuksilla ja molempien joukkueiden vahvuus on hyvä pallollinen pelaaminen, hyvä liikkuminen, monen pelaajan osallistuminen hyökkäykseen. Kyllä mä odotan kyllä sitä ja toivon todellakin katsojien puolesta, että jos vaan se olosuhteet on hyvät, niin kuin tällä hetkellä näyttää, niin kyllä me tullaan näkemään, niin kuin, mä uskon, että korkeatasoiset finaali pitkään aikaa. Mites Tomi? No joo, aika samanlaiset odotukset on tietysti itselläkin, että ensin tietysti on älyttömän hieno päästä nyt niin kuin haastamaan Botniaa tosissaan, mihin runkosarjassa ei oikein vielä päästy kuitenkaan. Siinä se viimeisin pelin Porossakin oli sitten vähän kelien takia erikoinen peli. Toivottavasti tosiaan keli on hyvä ja mä uskon kanssa tuohon, mitä Jänsäkin sanoi, että saadaan kyllä oikein vauhdikas ja korkeatasoinen peli, jossa tällä hetkellä kaksi Suomen parasta joukkuetta pääsee mittelemään tosissaan. Herrassa, mitä sun on totikentän merkitys, kun kerrasta tuotti finaali? No
on se meille suuri tuolta. Tietenkin se on mun mielestä älyttömän hienoa, että päästään Oulunkylään pelaamaan finaalia, koska se on kuitenkin... Tämä on semmoinen kenttä, missä me tykätään pelata, ja tämä on semmoinen kenttä, missä hyvin harva vastustajat tykkää meitä vastaan pelata. Totta kai se on, ja onhan se selvä, että kun lähdetään niin sanotusti omasta kopista kentälle ja omalle kotikentälle, niin totta kai sillä on niin henkisesti merkitystä, että jos ajattelee niin pelaajien kannalta, että toinen vaihtoehto, jos mennä pelaamaan Porvooseen tai vaikka Kallioon, niin on se ihan erilainen fiilis. Onhan se totta kai. Kyllähän me tullaan niin kotiin, kun me tullaan tänne. Tämä on ollut niin pitkään meidän kotikenttä ja meidän kotistadioni, että totta kai se on mahtava fiilis lähteä täällä pelaamaan pitkän tauon jälkeen. Miten sanotaan, Tomi Akiris on jäätynyt parina viime kautta, missä loppua kohtaa, mutta mitä sä olette nyt tehnyt toisin, kun nyt on tullut, niin kuin sanotaan, että hyvässä raivossa tällä hetkellä, 11 perät tästä ottelua hyvä tahtia. Niin, no, tähän tuohon nyt vastaisi. No, kyllä niin kuin selkeästi tänä vuonna, kun lähdettiin tätä projektia nyt eteenpäin viemään, niin painopisteenä oli nimenomaan se, miten vältetään se puoliväli-erä katastrofi, mitä nyt on vuosikausia tässä oikeastaan tullut. Ja niin kuin on panostettu siihen joukkueen henkiseen tilaan kauden aikana, mutta ennen kaikkea pyritty myös muuttamaan sitä meidän pelityyliä sellaiseksi, että siihen on helpompi kaikkien sit sitoutua ja niin kuin omaksua se, ja niin, että se myös kantaisi hedelmää sitten täällä lopussa. Et ehkä on niin kuin, sanotaanko näin, että aikaisemmin vuosina niin on ollut ehkä vähän kuritonta se pelaaminen kuitenkin siellä lopussa. Ja nyt tänä vuonna ollaan siihen kyllä panostettu ja saatu muutos. Siihen on kyllä tullut selkeä muutos. Ensin te olette kohdannut 3 kertaa tällä kaudella sarjamatsaissa. Mitä niistä jäi päällimmäisen vielä? No ne on ollut hyviä pelejä tuolta. Tietenkin sanotaan, että se peli, mikä pelattiin Helsingissä, mikä voitettiin 12-2, niin se mun mielestä oli vähän erikoinen peli kaiken kaikkiaan, että siinä meillä onnistunut kaikki maalipaikat ja Akilleksella ei onnistunut, ja sitten lopussa ehkä luvut tai niin kuin jääpalas helposti käy, että toinen pikkusen ehkä antaa periksi, ei ole enää niin skarppina, niin yhtäkkiä syntyy kentälle tilaa ja maalitilanteita tulee toinen toisensa perään ja toinen joukkue painaa pienessä hurmuksessa ja toinen miettii, että tämä peli on hävitty ja näin poispäin. Niin mä en sitä peliä oikeastaan silleen niin pitkälle ajattele. Sitten se kolmas peli, mikä pelattiin Porvoissa, niin kuin Tomi sanoi, niin se oli harmi. Se oli tämmöinen räntälumisade keli, missä molemmat joukkueet sitten huiski pitkää palloa. Ja silloinhan jokainen tietää, että se nyt on enemmän semmoista niin sattumien summaa, miten siinä pelissä loppujen lopuksi käy. Sarja-avaus täällä, niin se oli mun mielestä hyvä tasainen peli. Olisi voinut päättyä miten vaan, missä maalilla, kun me sen voitettiin se peli. Mun mielestä ne on ollut hyviä pelejä ja tietenkin se, että Akilles ei ehkä ollut niissä ensimmäisissä peleissä vielä ihan niin yhteen nivoutunut tai saanut omaa peliä sen käyntiin mun mielestä, mitä ne näyttää, että on tällä hetkellä saanut. En mä niille sanota, että ainut arvo, minkä mä lasken oikeastaan näille peleille, mitä mulla on sarjassa pelattu vastakkain, niin on nimenomaan se, että meidän pelaajat, niin ikään kuin henkisesti tietää sen, että me ollaan voitettu Akilles ja me pystytään voittamaan Akilles. Se on mun mielestä se suuri anti, mitä me ollaan saatu näistä 3 sarjapelistä. Sitten toisinpäin Akilles, Topi on kellistänyt, kun täällä lääkkeet. Kyllä mä uskon näin, mutta toki tietysti onhan nämä 3 sarjan pelit. Enkä tarkoita pelkästään meidän keskinäisiä pelejä, vaan yleensäkin 3 sarjan tulokset, niin aika selkeätä tilastoahan ne on, että Bosnia on pelannut äärimmäisen vahvan kauden ja on iso haaste toki meille. Kyllä niin kuin näkee, että seurassa on vuosikausia nyt tehty hyvää työtä ja pääosin pysynyt samana se joukkuekin ja ollut paljon tapahtumia yhdessä. Kyllähän se tietysti väistämättäkin tuo tulosta, mutta kyllä se on ollut pieni yllätys, kuinka hyvä tulosta se on nyt jo tuonut. Että kaikki kunnia siitä vaan Persalle ja Botnian taustan henkilöille. Pyytäisin vielä molempia valintoja vähän kehua toista joukkoa. No ei, mä en tiedä, mä nyt olen Akillesta kehunut monta vuotta tässä ja mun mielestä Akilles on Akilles on mun mielestä hyvä miksaus niin kuin tietyllä tavalla
nyt on tullut myöskin nuoria pelaajia, mikä on ilahduttaa erittäin paljon. Siellä Emil Perorov on pelannut vahvasti nyt loppupeleissä ja se on mun mielestä niin todella hienoa, että nuoria pelaajia niin nousee sieltäkin yhä enemmän esille. Ja sanoisin, että Akilles on ehkä nyt tänä päivänä niin se on niin sillä tavalla huomattavasti paljon vaarallisempi kuin mitä se on aikaisemmin ollut. Että nyt näyttää jotenkin, että Akilles pitkästä aikaa, niin kuin minun silmissä, on valtavan hyvä materiaali ollut jo vuosia ja niin kuin potentiaali on ollut aivan käsittämättömän kovaa Suomen sarjaa, jos katsotaan pelkästään niin kuin pelaajarosteria, mutta jostain syystä niin se niin kuin Tomi äsken viittasi tuommoiseen kurittomuuteen ja tämmöiseen, niin jostain syystä se ei ole, siellä ne roolit ei ole vaan niin kuin oikein mätsännyt sillä tavalla jotenkin, että kaikki pelaajat ei ole ehkä niin kuin nämä valmentajan näkökulmasta niin sitoutunut ehkä niin kuin siihen pelitapaan ja niihin rooleihin, mitä niin kuin joukkueessa yleensä ajatellaan. Ja nyt näyttää ikävä kyllä siltä, että ne on löytänyt ne roolit. Että mun mielestä ne voisi olla sekaisin vielä viikolle, että paljon mukavampaa. Että toivottavasti ne sotkee nyt tässä viime treeneissä vielä jollain tavalla näitä. Mutta Akilesa on, niin kuin me tiedetään, siellä on Petteri Lampinen, meidän kaikkien aikojen paras alakerrattalainen, Sami Raakkonen, meidän kaikki aikojen paras hyökkääjä, että kylläkään se kertoo aika paljon siitä rosterista ja siihen väliin mahtuu sitten vissiin 6-7 pelaajat maamaajoukkuessa, että ei se mikään niin heikko rosteri ole, millä ne lähtee liikkeelle. Ja ennen kaikkea se mikä Akiliksen tekee meille oikeastaan haasteeksi varmaankin, niin on se, että Akilis on pirun hyvä luistimilla. Ja se, me ollaan monta kertaa niin käännetty joitakin pelejä sillä, että me ollaan oltu vahvempia niin luistimilla, mutta kyllä Akilis on niin se joukkue, joka pystyy ilman muuta luistelemaan menemään samaa vauhtia. Että on se kova joukkue, niin kuin mä oon monta vuotta sanonut. No joo, no. Tässä tietysti on tullut paljon asioitakin niin Botniasta onkin sulla, mutta mun mielestä Botnia on niin kuin tällä hetkellä niin, tai tällä kaudella osoittanut sen, että se on liigan yhtenäisin pelitavaltaan niin kuin yhtenäisin ja valmiin joukkue. Ja on niin kuin suorastaan tälleen konemaisesti mennyt tämän kauden voitosta voittoon. Ja kyllä se on tietysti tulosta siitä hyvästä pitkäjänteisestä työstä siellä taustalla. Ja no, tietysti mä nyt tuohon rosteripuolelle niin paljon ehkä puutu, mutta onhan sen selvää tietysti, että Tuomas on niin kuin liigan varmasti paras pelaaja ollut tällä kaudella ja tuonut sen oman panoksensa siihen Botnian hyökkäyspeliin. Siihen lisättynä sitten vahvasti luistelevat muutkin 9 kenttäpelaajaa siellä kerrallaan, niin se yhtenäisyys ja tämmöinen, niin kaikki tietää mitä siellä tehdään, niin se luo sitten niitä vapauksia myös tämmöiselle huipulle siellä. Ja varmaan sitten se myös, mistä Ersa on puhunutkin jo vuosikausia, että on älyttömän paljon ja kovaa treenattu, niin on myös kantanut hedelmää, että selkeästi Botnian tällä kaudella niitä tiukkojakin pelejä, niin onnistunut siellä sitten viime hetkellä kääntämään, että varmaan sillä kunnollakin on jotain merkitystä ollut. Vielä tuli yksi semmoinen, paljonko arvoit, että Trömperiltä tulee paikalle? No, mä en ihan tarkalleen tiedä, kuinka paljon niitä Trömpereitä meidän sitä virallisia niin kuin kannattaja yhdistyksen jäseniä on, niitä on joku 100 kunta ja kyllä niitä on 2 kustannista tulossa, ettei sitä varmaan kovin montaa puutu, mutta kyllä mä uskon ja toivon, että vähintään 1000 porvolaista tänne tallentana löytää. Joo, kiitoksia valmentajille.